Innosta personal trainerin whiteboard-sessio, 3. osa voimaharjoittelusta. Eli miksi, miten ja kuinka usein voimailla parempien voimatasojen saavuttamiseksi. Tämän 3. whiteboard-session tavoite on saada sellaiset aktiiviliikkujat, ulkoilmaihmiset, jotka ei välttämättä voimaharjoittelua tee tai näkee sen jotenkin vastenmielisenä tai niin kuin mulle on sanottu pinnallisena, niin tämän whiteboard-session tavoite olisi saada sellaiset ihmiset niin kuin ostamaan ajatus siitä, että voimaharjoittelun ei tarvitse tapahtua kuntosalilla. Voimaharjoittelua tehdäksesi sun ei tarvitse sitoutua kuntosalin jäsenyyksiin, jos et niin halua. Ja voimaharjoittelu itsessään on ihan oikeasti niin kuin meille kaikille iästä riippumatta tärkeä juttu. Ja voimaharjoittelu on se, että joku puuhastelee mökillä ja lapioi vaikka joka kevät lehmänlantaa mansikkamaalle pari päivää, niin siinä on voimaharjoittelusta kyse oikeastaan parhaimmillaan. Toiminnallista liikettä, jos sitä lapion niin otepuolta vielä vaihtaa tasapuolisesti, niin siinä on semmoista niin kuin vimpan päälle voimailua. Ja sitten toisaalta ihminen, joka vaikka käy vaelluksilla ja treenailee pitkin talvea rinkan kanssa tuolla metsässä, vaikkapa lumikenkien kanssa kävelee jyrkkiä rinteitä ja kävelee vaikkapa portaita tai tekee porrashyppyjä, niin siinäkin on kyse yhden tyyppisestä voimailusta. Mutta mun arkikokemus ja yli 10 vuoden ura niin kuin personal ja fysioterapian yrittäjänä on kyllä opettanut sellaisen faktan meistä kaikista, että sellainen ihminen, joka ei ole aktiivisesti kiinnostunut voimaharjoittelusta, niin tuppaa unohtamaan tai laiminlyömään sen roolia osana viikkotreeniä. Eli ihminen liikkuu niissä lajeissa, mistä se tykkää, ulkoilee koiran kanssa, käy juoksemassa. Mutta sitten jos se voimaharjoittelu ei ole sellainen niin kuin kaikkein miellyttävin treenimuoto, niin se jää tekemättä. Ja jos sitä voimaharjoittelua jättää tekemättä muutamaksi viikoksi tai vaikka pariksi kuukaudeksi, niin voimatasot laskee. Niin se tarkoittaa, että lihasten hermotus heikkenee, lihaksen poikkipinta-ala hieman pienenee ja kyky tuottaa voimaa yksinkertaisesti vähenee. Ja pitkällä tähtäimellä niin esimerkiksi jalkojen osalta niin hyvät voimatasot olisi tärkeä juttu paitsi lajin esimerkiksi pyöräilyn näkökulmasta, niin sitten sujuvan arjen ja semmoisen hyvän vanhuuden näkövinkkelistä myös. Eli jos mietitään niin ihmistä, joka vanhenee kivasti aktiivisesti ja viettää hyviä eläkepäiviä, ja sitten käy niin, kuin aika monelle meistä käy, että kaatua kopsahtaa kotona ja kukaan ei ole siinä lähettyvillä, niin haaste on oikeastaan siinä, että jos tulee murtumia tai muuten niin kuin sattuu pahemmin ja ei ole pitänyt huolta jalkojen ja esimerkiksi käsivarsien voimatasosta, niin tuolta on yksinkertaisesti todella vaikea päästä ylös. Ja semmoinen koko elämän mittainen voimailu, vaikka ihan vaan kotona, niin sillä pedataan semmoista niin kuin voimakasta ja niin kuin aktiivista vanhuutta. Et sitten kun tulee kolotuksia ja mahdollisesti jotakin sairauksia, niin semmoinen ihminen, joka on treenaillut ja pitänyt huolta varsinkin vahvoista alaraajoista, niin on vaan niin kuin vastaanottavaisempi sitten niille kolotuksille ja heikkouksille, mitä meille kaikille jossain vaiheessa tulee, ennen kuin täältä lähdetään sitten johonkin toiseen ulottuvuuteen. Eli siinä mielessä tämä näkökulma tässä on myös tärkeä ja semmoinen niin kuin motivoinnin keino, minkä vuoksi sitten voimailla, tehdä voimaharjoittelua. Eli perataan hyvää arkea nyt, tulevina viikkoina, ensi vuonna ja lopulta sitten eläkkeellä, missä me sitten itse kukin sitä vietämme. Eli se, että kilpaurheilija voimailee ja ikääntynyt voimailee ja ihminen tässä välissä vuosikymmenten aikana voimailee, niin se on oikeastaan logiikaltaan hyvin samantyyppistä. Eli jos katsotaan vaikka tuommoisen
kilpaurheilijan voimaharjoittelun peruslogiikkaa ja sitten verrataan sitä semmoisen aktiivisen eläkeläisen vaikka noin 70-vuotiaan voimailulogiikkaan. Ei niissä ihan hirveästi eroa ole. Eli esimerkiksi jos katsotaan noista kilpapyöräilijää, niin se tekee suht isoilla painoilla kyykkyjä, maastavetoja ja mahdollisia tämmöisiä niin kuin ponnahdusliikkeitä. Niin sitten jos me otetaan tästä tämmöinen 70-vuotias naishenkilö, joka on treenaillut läpi elämäänsä ja nyt alkaa olla sitten vähän selkärankareumaa ja osteoporoosia ja muuta, että asento on hieman muuttunut etukumaraksi, niin edelleen hänelle on tärkeää kyykätä, tehdä porraskävelyitä ja mahdollisesti semmoisia tärähdyksiä aiheuttavia pomppuja, jos kropan kyky on riittävä ottaa niitä vastaan. Eli tällä kilpaurheilijalla saattaa olla monikymmenkertaiset painot, mutta se logiikka on edelleen sama. Vahvat jalat saa aikaan pyöräilyssä vahvan poljin liikkeen ja kyvyn sietää pitkiä kilpailuita. Ihan yhtä lailla tuolla eläkeläisellä, niin vahvat jalat saa ton eläkeläisen liikkeelle, vahvat jalat saa sen käymään postilaatikolla ja ulkoilemaan luonnossa ja nauttimaan kauniista keväästä. Ja vahvat jalat saa sen lopulta sitten, jos käy niin, että kaatuu ja tulee vaikkapa ranteen murtuma, niin vahvat jalat saa sen nousemaan sieltä maasta ylös, hyväksi käyttäen vaan toista kättä ja sitten soittamaan apua. Niin voimaharjoittelu ei ole pelkästään sellaista ulkonäön muokkaamista, vaan se on fiksu osa, tai tärkeä osa fiksua treeniä meillä kaikilla. Ja UKK-instituutilla on hyvät suositukset siitä, mitä semmoisen perusarkiliikkujan voimailu voisi olla ja paljonko sitä tulisi tehdä. Ja tässä whiteboard-sessiossa tänään niin käydään läpi semmoinen, tämä on oikeastaan voimaharjoittelu, jota mä itse teen, ja mä voisin olla tämä henkilö tässä ja tämä henkilö tässä, tai itse asiassa oonkin. Eli treenaan paljon pyörällä ja joudun tai saan viettää aikaa paljon myös läppärin äärellä. Mutta mulla on selkeästi näiden kahden lajin vuoksi niin vahvuuksia tietyissä lihasryhmissä ja sitten heikkouksia tietyissä lihasryhmissä, joita mä pyrin sillä voimailulla sitten vahvistamaan. Ja mulla ne heikkoudet on täällä. Ja niin kuin huomaatte, niin mä vietän kymmeniä tunteja viikossa hyvin samankaltaisessa asennossa, eli selkä tuolla tavalla vähän pyöreänä ja niska eteenpäin työnnettynä. Niin vahvaa on täällä rintalihaksissa ja samoin etureisissä ja ehkä tuossa pakaran alueella, mutta niin kuin tällä toimistotyöntekijällä ja tuossa kuvassa olevalla pyöräilijällä, eli tässä mun tarinassa samalla henkilöllä, niin heikkouksia on sitten täällä. Eli selän pitkät lihakset ja myös täällä niskahartiaseudulla, niin ne on päivässä tunteja venyttyneessä tilassa, venyneenä. Ja hierominen voi lievittää, mutta se ei varsinaisesti ratkaise tätä ongelmaa. Siis se voi lievittää jumitusta tai kipua, vaan se mitä mun pitäisi tehdä ja mitä tämän pyöräilijän pitäisi ehdottomasti tehdä, niin totta kai pitää huolta näistä vahvoista lihaksista, jotka saa aikaan hyvän kilpailusuorituksen. Mutta sen pitäisi treenata myös vastavaikuttajia, eli sellaisia lihaksia, jotka ei sinänsä tee tuossa lajissa sitä eteenpäin vievää suoritusta tai ole ainakaan pääsuorittajat, mutta jotka takaavat sen, että tämä ihminen, joka viettää pitkiä aikoja hyvin samankaltaista etukumarassa asennossa, toimistossa ja pyörän päällä, niin pitäisi huolta myös näistä lihaksista, jotka sillä on mukana hautaan asti. Ja nyt sitten käydään hieman perusteita läpi siitä, että jos joku kuulija olisi kiinnostunut tämmöistä voimaharjoittelusta ja ehkä motivoituisi pikkasen tämän perusteella treenaamaan, niin kuinka pitkään ja minkä tyyppistä liikettä pitäisi tehdä, jotta saavutettaisiin sellainen tavoite, että sillä kyseisellä treenaajalla olisi vahvat jalat. Sitten se treeni ei kestäisi kuin maksimissaan 20-30 minuuttia kerrallaan ja se tehtäisiin kerran-2 viikossa. Ja sitten lopulta siinä olisi oikeastaan tavoite, että se tyyppi tekee pitkää toimistopäivää ja tykkää vaikka pyöräillä tai paljon kävellä, niin se huomioisi noin selän vastavaikuttajat noille etukropan lihaksille ja sitten usein unholaan jäävän takareiden ja ehkä myös noin lonkon koukistajat, jotka on niin kuin pakaralihaksen ja etureiden vahvojen lihasvoimatasojen dominoimat, ainakin pyöräilijöille ja ehkä myös
voisi sanoa juoksijoilla, polkujuoksijoilla. Ja lopulta meillä on semmoinen pieni hahmotelma siitä, että kuten niissä edellisikin whiteboard-sessioista, niin miltä se näyttäisi sitten viikkotasolla. Eli me ollaan käyty läpi siinä yhdessä sessiossa niin peruskestävyysharjoittelun merkitys ja miten rakentaa peruskuntopohja. Sitten me ollaan käyty läpi semmoisen yhden kovan intervallin rakenne ja miksi ja miten sellaista tulisi tehdä. Ja sitten meidän viikko-ohjelmasta se lihasvoimaosuus, joka kummassakin edellisessä whiteboard-sessiossa tuonne viikkoon sisällytettiin, niin se on vielä käymättä ja se käytäisiin läpi tässä nyt. Jos mitään muuta ei muista, niin kannattaa ainakin pistää niin tuonne takaraivoon semmoinen niin hokema, että voimailu kuuluu kaikille ja vahvat jalat vie pitkälle. Lähdetään hieman tuohon voimaharjoittelun logiikkaan, eli käydään läpi 3 otsikon kautta. Ei mennä sen tarkemmin mihinkään voimaharjoittelun eri muotoihin tai siihen, miten lihas kasvaa, vaan käydään läpi lyhyet periaatteet, että jos nyt kiinnostuu voimailemaan, niin miksi kannattaisi voimailla, sitä me ollaan hieman tuossa käyty läpi, sitten miten ja ennen kaikkea, että kuinka usein. Eli miksi ylipäänsä voimailla? Kyse on siitä, että parannetaan työtä tekevien lihasten kykyä tuottaa voimaa. Eli parannetaan oman lajin kannalta, jollain se laji voi olla vaikka toimistotyö 10 kertaa tai 10 tuntia viikossa 5-6 päivän ajan. Niin parannetaan oman lajin kannalta tärkeiden paljon käytössä olevien lihasten vastavaikuttajien voimaa. Ja toimistotyöntekijällä ja pyöräilijällä pommin varmat vastavaikuttajat on sille laptopin tihrusteluasennolle. Siis läppärin tihrustelun aikana venyttyneessä tilassa oleville selkälihaksille treeni. Eli rintalihakset, hauiksen tietyt osat ja yleisestikin tuo asento on vähän semmoinen etukumara. Niin näille siinä etukumarassa työtä tekeville lihaksille vastavaikuttajat on niskahartiaseudun lihakset ja pitkät selkälihakset. Ja laji on siis toimistotyö, voimaa pitäisi saada vastavaikuttajille, eli niille pitkille selänlihaksille ja sitten niskahartiaseudun alueelle. Ja sitten yleisesti, niin kuin tuossa alussa todettiin, niin parannetaan liikkujan meidän jokaisen kykyä viettää hyvää elämää tästä hautaan saakka. Eli parannetaan tai niin kuin luodaan sellaista vahvaa arkea ja voimaharjoittelu sekä hengitysverenkiertoelimistön treeni on osa sitä. No miten sitten lähdetään liikkeelle tämmöisessä voimaharjoittelun suunnittelussa ja toteutuksessa? Jos on kyse urheilijasta, niin tehdään lihastasapainokartoitus ja tehdään lihaskuntatestit. Esimerkiksi pyöräilijöillä huomaa usein, että niillä on todella vahvat pakarat, etureidet ja ehkä myös nuo pohkeen tietyt osa-alueet, mutta varsinkin maastopyöräilijöillä niin yläkropan lihaksisto, siis käsivarsien ja tuon hartiaseudun lihakset on todella heikot. Nyt jos katsoo vaikka maailmancupin osakilpailuja ja tämmöisiä XCO-formaatin kisoja, niin ne radat on muuttunut sellaiseksi, että iskutus, joka tulee ratin kautta tai tuon stongan ohjaintangon kautta, kun kisaillaan, on todella kova. Eli se etujousto, eli iskari, niin se niin kuin lyö pohjille. Ja seuraava asia, mikä joustaa, on hiilikuituinen tanko. Se joustaa hiukkasen, ehkä sentin. Ja sen jälkeen joustaa ranteet, kämmenen luut, lihakset, nivelet, hartialinja, selkä, niska. Ja sitä semmoista iskutusta tulee satoja tuhansia kertaa sen kisan aikana. Ja lihasvoimaharjoittelulla tämmöisessä kilpaurheilutilanteessa parannetaan maastopyöräilijän kykyä sietää sitä iskutusta. Se parantaa lajisuoritusta sillä hetkellä, kun sitä voimaa on saatu ja siinä lajissa, mutta se parantaa myös sen maastopyöräilijän arkea sitten siinä vaiheessa, kun se kilpailu joskus loppuu. Eli se lihaksista tavallaan pehmentää sitä järkyttävää iskutusta, mikä tulee yli metrin pudotuksista siinä kisassa. Ja sitä kautta sitten niin kuin minimoi kuormituksen sellaisille nivelille ja kudoksille, jotka vois niin kuin, mä nyt sanoisin, niin kuin, ei nyt rikkoontua, mutta heikentyä siitä ryminästä, esimerkiksi niskan alueella. No sitten ihan perusliikkujalle, niin lähdetään siitä, että
että funtsitaan, mikä laji on sellainen tai mikä liikkumismuoto on sellainen, johon haluaisi siitä voimaharjoittelusta hyötyä. Jos ei ollenkaan liiku, mutta haluaa tehdä pitkää toimistopäivää, niin voimaharjoittelulla taataan se, että ihminen pystyy tuijottamaan vähän niin kuin huonoissakin asennoissa tunteja läppäriä. Jos miettii, miten työskennellään läppärin kanssa nykyään, niin ranne tai ranteet on semmoisessa lievästi koukistetussa asennossa, ja voimaharjoittelulla parannetaan esimerkiksi kyynärvarren ja ranteen sekä kämmenen koko ton käsivarren kykyä sietää semmoista hyvin staattista, niin se ei ole luonnoton se asento, mutta hieman outoa asentoa, jota saadaan pitää siis tuntitolkulla per päivä. Ja tällä ehkäistään sitten rannekanavaoireyhtymää tai vaikka tenniskyynärpäätä, jonka moni saa aikaiseksi läppärityöllä. Eli voimaharjoittelulla pedataan tämmöisen toimistourheilijan kykyä hyvään lajisuoritukseen kymmeniä vuosia. Ja sitten edelleen kun pohditaan tämmöisen toimistourheilijan lajia, niin sitten huomataan, että hartiaseudulla niskassa, niin siellä on hyvin usein lihasvoimatasot aika heikot. Hieroilla mahdollisesti käydään, mutta sitten kun sitä lihaksistoa tarkastelee, niin huomataan, että sellaiseen niin kuin lukuisten tuntien, yli 10 tunnin työpäivien läppärisuoritukseen lihasvoimatasot ei ole riittävät. Ja jos kerran haluaa tehdä pitkää päivää, mikä on ihan jees, niin sitten lihasvoimaharjoittelulla kroppa valmistetaan siihen. Eli sitten tällaisen henkilön laji on toimistotyö, niin sille tehdään toimistourheilijan niska. Eli vahva niskahartiaseutu, samoin se käsien alue, kämmenten alue ja niin edelleen. No sitten kun sitä harjoitusohjelmaa aletaan tekemään, niin siinä huomioidaan muutamia juttuja. Ja yksi on ensinnäkin se, että voimaharjoittelu perustuisi aina ylikuormitukseen. Eli kroppaa kuormitetaan niin, että kun se siitä sitten vähän muuttuu araksi ja lihakset kasvaa ja vähän niin kuin korjaa itsensä ja hermottuu, niin viikko toisensa perään ne painot, joilla on tehty, käy vähän pieneksi ja niinpä me sitten kasvatetaan sitä painomäärää ja pyritään aina aiheuttamaan niin kuin jaksotetusti lihaksille semmoista positiivisessa mielessä shokkia. Mistä päästäänkin sitten seuraavaan asiaan, eli progressiivisuuteen. Harjoitteluohjelmaa pitäisi muuttaa. Eli pikkuhiljaa, kun voimatasot kasvaa, niin muutetaan painoja. Sitten koitetaan muuttaa myös harjoittelumenetelmää. Eli jos aina vaan vetää penkkiä tai kyykkää, niin lihakset niin kuin adaptoituu ja tottuu siihen kuormitukseen. Ja se kehittymisen potentiaali pienenee. Mutta kun muutetaan hieman nostotyylejä tai lisätään vaikkapa kuminauhoja siihen treeniin tai mitä tahansa muuta tämmöistä kuormitustavan muutosta, niin aiheutetaan sellaista niin kuin, shokkia lihaksille ja siihen shokkiin kroppa eli myös lihakset adaptoituu. Ja se tarkoittaa sitä, että voimatasot kehittyy ja paranee. Sitten mä tykkään itse tästä lajityypillisyysajattelusta, eli jos sun laina on toimistotyö, niin voimaharjoittelu tehdään lajityypillisesti, eli sellaisissa liikkeissä tai voimaharjoittelun muodoissa, jotka palvelee toimistotyöntekijän lajia, eli screenin tuijottamista. Ja lajityypillisesti tehtynä ne on esimerkiksi alatalia, erilaiset pystysoudut, tällaiset niin kuin käden kohotukset eteen ja sivuille painojen tai kuminauhan avulla. Eli liikkeitä, jotka on hyvin lähellä sitä toimistotyöntekijän liikkumista toimistossa kautta sen läppärin äärellä. Eli me pystytään kuormittamaan lihasta siinä asennossa tai sen tyyppisissä liikkeissä, mitä se henkilö tekee siinä työssään. Siinä työssään se ei pysty läppärin äärellä kuormittamaan lihasta samalla tavalla kuin me tehdään se voimakuminauhoilla tai rautojen avulla. Ja sitten saadaan aikaiseksi voimatasojen siirtymistä lajiin, eli siihen läppärin kanssa työskentelyyn. Ja ei tarvitse kehittää sikaniskaa, mutta tehdään vahva niska. Ja vahva niska on kestävämpi ja pystyy ottamaan sitä staattista kuormitusta vastaan paremmin kuin sellainen niska, jota ei ole valmisteltu semmoiseen 6-70 tuntiseen työviikkoon. Ja siinä on paljon muitakin huomioitavia asioita, kuten hyvä uni, ravinto, muu liikkuminen ja niin edelleen. Nyt kun me katsotaan harjoitusohjelmassa tätä
voimailupuolta, niin se on vain osa semmoisen kestävän ja psyykkisesti vahvan toimistourheilijan harjoitusohjelmaa. Ja sitten lopulta se vahvat jalat, siitä ei päästä mihinkään, että kävi miten kävi ja niin kun loppui se työura sitten 60-vuotiaana tai vaikka 70-vuotiaana siellä toimistossa tai sitten tämän meidän kilpaurheilijan kohdalla, niin loppui se ura nyt sitten 30-vuotiaana tai 50-vuotiaana, niin me kaikki vanhennutaan ja ihminen liikkuu jaloillaan, niin se vahvat jalat on kyllä sellainen asia, että fysioterapeutin näkökulmasta panostaisin siihen. Eli en tekisi niitä millään tämmöisillä loikannuslähennyslaitteilla, mitä löytyy monilta kuntoklubeilta, vaan vapailla painoilla tai tämmöisillä voimakuminauhoilla. Tai jos on iäkkäämpi ihminen tai muusta syystä sellainen, joka ei ole koskaan oikein kyykkäillyt, niin aluksi ilman mitään painoja. Rohkeasti menee vaan syvälle kyykkyyn ja opettelee hyödyntämään nivelen koko liikelaajuutta, esimerkiksi polvi- ja lonkkanivelen kohdalla. Ja sitten pikkuhiljaa muokkaa sitä liikettä, jos vaikkapa lonkassa tuntuu pistoa tai polvi ärtyy niistä syväkyykyistä. Mutta ei niin, että pelkää mennä kyykkyyn tai ei oikein uskalla kyykätä syvään, kun joskus on sanottu, että polvi ei saisi ylittää varvaslinjaa kyykätessä. Eli vahvat jalat kuuluu meille kaikille. No sitten, miltä tämmöinen voimaharjoitteluohjelma, ilman että me käydään nyt sen enempää läpi mitään yksittäisiä liikkeitä, niin millä se sitten näyttää viikkotasolla? Niin perusperiaate on, että 1 kerta viikossa pitää voimatasoja yllä ja 2-3 kertaa kehittää selvästi. Ja sitten sellaiset, jotka oikeasti tähtää lihasten kasvattamiseen tai vastaavasti urheilijat, jotka oikeasti haluaa lisätä lajia palvelevia voimatasoja tai lajia palvelevaa voimaa, niin kuin esimerkiksi tämä pyöräilijä tässä, ne saattaa treenata semmoisen yhden voimaharjoittelublogin, eli muutaman, vaikka 2-3 viikon aikana, niin 5-6 kertaa viikossa. Mutta noin lähtökohtana semmoiselle ihmiselle, joka tässä on ollut esimerkkinä, jolle tämä voimailu ei varsinaisesti ole se juttu, ja se ei ehkä kauheasti niin kuin kiinnosta, niin oli kyse sitten kilpaurheilijasta tai siitä eläkeläisestä, niin hyvä perusperiaate on se, että 2 kertaa viikossa kehittää, ja sitten jos jotenkin on tylsää tai työssä rankempaa tai tuolla pyöräilijällä on kilpailukausi, niin sitten kerran viikossa pitää yllä. Ja meillä on taas tässä tämä meidän viikko-ohjelma, eli keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Niin täällä on tehty erilaisia treenejä. Vaikka tuon pyöräilijän kohdalla siitä aloitetaan, on ollut pitkää peruskestävyysharjoittelua ja sitten muutamia tiukempia intervalleja. Ja sitten se tekee vaikka tuossa perjantaina niin 1-20 minuutin voimaharjoittelusession ulkokuntosalilla. Ja nyt me ollaan analysoitu hieman tätä liikettä. Niin silloin on semmoinen voimakumppari mukana taskussa, tai sitten silloin tuolla semmoinen bagi, tai itse asiassa tuolla on satulalaukku. Ja voimakuminauhat on sellaisia nykyään, että isommallekin miehelle löytyy kumppareita, josta loppuu tai miehestä loppuu ennen voimat, ennen kuin siitä kumpparista venyvyys. Eli sopivan kokoinen kumppari ja etsii tai tilaa verkkokaupan kautta, niin hyviä on tarjolla ja myös erittäin jäykkiä. Ja jos aloitetaan tuosta pyöräilijästä, niin se tekee 20 minuutin aikana syväkyykyt, eli petaa vahvaa suorittavan lihaksen voimaa etureiteen, pakaraan. Nykyisin pohjakin tekee aika paljon töitä. Sen jälkeen se tekee punnerrukset, dipit ja mahdollisesti penkin, jos siellä ulkokontasalilla sellainen penkki on. Davidin laitteet on nykyään aika julmetun hyviä ja ainakin Mustikkamalla näissä Helsingin ulkokuntosaleissa on semmoinen penkki, missä pystyy tekemään itse asiassa myös maastovedon. Sitten se ottaa sen voimakuminauhan ja tekee alataljat ja vastaavat muut niin kuin lapojen lähentäjiä ja sitten noita selän pitkiä suoria lihaksia kuormittavat liikkeet. Eli selän ojennuksia ja lapojen lähentäjiä kuormittavia liikkeitä. Ehkä myös tuon kyynärvarren
ulkokierron, mikä näyttäisi niin kuin takapäin katsottuna tällä piirustelukynällä simuloituna vähän niin kuin täältä. Eli se istuu tuossa penkillä, noin, niin kuminauha on tonne jonnekin vaikka puuhun kiinnitetty, tuossa on sen pää, niin täältä kierretään noita kyynärvarsia ulos. Ja silloin täällä tekee töitä hartialinjan taustalla olevat lihakset, jonkun verran noin lapojen lähentäjät, ja on täällä muitakin lihaksia, jotka sitten tekee tuossa töitä. Mutta summa summarum, ne on niitä lihaksia, mitkä täällä pitäisi olla kondiksessa, kun nämä isot suorittavat lihakset tekee töitä. Ja punneruksessa ja dipissä niin se valmistaa ranteita, ojentajia ja hartialinjaa sekä rintalihaksia sietämään tätä asentoa. Ja jos tässä olisi kyse maastopyöräilystä, eli oltaisiin kovassa mäessä, niin täällä on hyppyjä, isoja droppeja. Ja silloin tämä pyörän etuosan jousitus lyö pohjaan ja se koko tärähdys etenee täältä eturenkaalta käsivarsia pitkin niskaan, koko kroppaan ja lopulta ihan alas asti. Niin tämän tyyppisellä harjoittelulla, kun tehdään isoilla raudoilla tai vahvoilla voimakuminauhoilla käsien niin kuin työntäviä liikkeitä, niin kuin punnerrukset tai penkkipunnerrus, niin niillä vahvistetaan myös käsien ja koko kropan kykyä sietää iskutusta. Ja nyt tämä pyöräilijän voimailu tässä, niin se palvelee ihan yhtä lailla sitä pyöräilijää toimistossa. Eli huomataan, että asento on melkein samanlainen, pitkät selkälihakset on tässäkin venyneenä, lompan koupistajat on tässäkin supistuneena, vaikka ne ei tee mitään varsinaista suoritusta tuossa, tai mikä ainakaan palvelisi tämän tyypin toimistolajia. Niin noilla samaisilla liikkeillä pedataan vahvaa niskaa ja vahvaa selkää. Eli oikeastaan tämä voimaharjoitteluohjelma, missä tehdään noita alaraajoja ja sitten selän ojentajia ja sitten lapojen lähentäjiä, niin se palvelee sekä pyöräilijää että sitä pyöräilijää toimistossa. Ja sinänsä se on aika hyvä ohjelma, jonka pystyy toteuttamaan 80 minuutissa. Ja jos me otetaan sitten seuraavaksi malliksi tuo ikääntynyt tuosta, niin tämä voimaharjoitteluohjelma ei eroa kauheasti. Eli mitä toi voisi tehdä? No ensinnäkin, jos sitä pelottaa voimailu sekä hyvällä fyssarilla tai itsekin liikuntaa harrastavalla lääkärillä, ja käy tarkastuttamassa ja kysymässä, että onko osteoporoosi vakavaa tai onko edes sellaista tai onko jotain muuta, mikä niin kuin haittaisi sen liikkumista. Ja jos lääkäri toteaa, että olet plus 70-vuotias, erittäin hyvässä kunnossa oleva, hieman etukumarassa kulkeva mummo, että ei muuta kuin rautaa tankoon, niin ollaan optimaalisessa tilanteessa. Ja niinpä tämä mummo ikääntynyt, kun sanot häntä mummoksi, musta se on hyvä sana hänelle, niin tämä mummo päättää mennä läheiselle ulkokuntosalille ja joko se hyödyntää siinä apuna fyssarin tekemää ohjelmaa tai sitten menee rohkeasti kokeilemaan itse. Ja ihan samalla tavalla isoja lihaksia kuormittavat liikkeet, kyykyt, takareiden kuminauhaliikkeet, eli käytännössä ollaan makuulla penkillä ja viedään kantapäitä kohti pakaroita, eli tonne päin. Kuminauha voisi olla tuolla kiinni vaikka puussa. Eli hän tekee tämmöisiä ihan samanlaisia perusliikkeitä kuin tuo pyöräilijä. Ja voi olla, että siellä ei ole painoa ollenkaan tai vastusta lisätty. Se logiikka on aivan samanlainen. Eli mielellään paljon pystyasennossa, mielellään paljon jalkoja kuormittavia. Ja sitten kun tämä asento on painunut etukumaraan, niin jos täällä selässä ei ole löydetty mitään sen vakavampaa, sitten paljon semmoisia rintakehää avaavia selän ojennusliikkeitä ja lapojen lähentäjiä. Eli itse asiassa aivan samoja juttuja kuin hänellä. Ja nyt jos me katsotaan tämän mummon asentoa tässä ja tämän pyöräilijän asentoa, niin hyvin samankaltainen asento. Ikäero voi olla vaikka 50 vuotta, mutta voimaharjoittelun logiikka on hyvin samankaltainen. Kummankin pitäisi sitä tehdä. Kummallakin on oma laji, mummolla köpöttely ja hyvien eläkepäivien vietto ja marjastus 10 tunteja mökillä metsässä ja sitten tuolla pyöräilijällä kilpailu ja sitten tuommoinen toimistourheilija silloin, kun ei pääse pyöräilemään. Mutta aika lailla tuo treenin niin kuin perusrakenne on samankaltainen. Ja sitä tehdään kerran viikossa 20 minuuttia, jos ei muuta ehditä. Ja sitten kun oikein innostuu tai tuntuu siltä, että nyt voisi käydä useamminkin, niin 2-3 kertaa viikossa on kova. Ja sitten pieni palauttelu, kävely, verryttely ja ei muuta kuin sitten nauttimaan viikonlopusta ja tekemään vaikka
metsäkävelyä aerobisessa mielessä. Eli voimaharjoittelusta ei tarvitse tehdä tämän monimutkaisempaa. Vahvat jalat, isoja lihasryhmiä kuormitetaan, mielellään moninivelliikkeitä. Voimakuminauhalla pääsee pitkälle. Salijäsenyyttä et tarvitse, ellet halua. Siis hyviä kuntoklubeja on Suomi täynnä, niistä saa kavereita ja hyvän sosiaalisen yhteisön. Jos et sellaisessa viihdy, niin ihan samat liikkeet ja itse samat laitteetkin ulkoilmaan modifioituna löytyy ainakin Suomen isommista kaupungeista.